Tällä konstilla sä draivat 50 metriä pidemmälle. Tervetuloa tänne Jyväsgolfiin. Jyväsjärvi taustalla ja ensimmäistä kertaa. Täällä numero 2, par 4. Lähdetään katsoa mitä tästä tulee. Kyllä menee aika pahasti tonne. Suoraan pöllön pesään. Näytetään miten tää tehdään. En mä sitä kumpikaan löydä osaa. Vai mitä? Se on just näin. Tervetuloa tänne. Tänään testataan miltä näyttää jos Happy Gilmore avaus osuu kohille. Se on ihan ok. Se oli oikeesti hyvä. Ja sehän tulikin sitten yllättävän pitkälle. Tuliko paari? Kyllä. Poki tuli sitten meikäläiselle. Tällä konstilla sä draivat 50 metriä pidemmälle. No niin. Ensimmäisenä mitä pitää katsoa mailasta, että se on ensinnäkin driveri. No. Sitten katso, että itse teet sen kulman siihen lyön. Ja toinen, tää tii on aika hyvä. Eli tämmönen muovitii, missä on toi pää tommonen. Sitten aika tärkeä. Eli tää mailanlapa. Noin puolet pallon mitasta. Ja sitten Leppänen näyttää seuraavaksi. Anna mennä vaan. Jai. Ja nyt ollaankin sitten viimeisellä väylällä ja se on plus 23 varmaan. Miehee ei oo mikään. Ei oo. -2. Niin, mut paari. Ei mitään, tulkaa Jyväsgolfille. Ja tämähän on kiva. Tämmöistä oli tällä kertaa golf-pelit. En mä tiedä, sä ehkä voitit.